mikä tekee hyvän esityksen? Tämä menee nyt aika syvälliseksi, mutta minua kiinnostaa tämä aihe. Tämä tuntuu menevän nyt kyllä aika, niin kuin Mikko sanoi, diippiä shittiä. Mutta puhutaanko karismasta? Se on semmoinen aihe, mitä mä oon itse miettinyt paljon ja Lontoon teatteriaikoina tein sit tutkimusta myös. Ja mä tulin siihen tulokseen, että se on sekä opittua että sitä voi myös oppia. Niin mitä mieltä sä oot? Karisma, hyvin mielenkiintoinen tälle karismattomalle kaverille, mutta kyllä mä oon kanssa sitä mieltä, että siitä osa on opittua, sit siihen liittyy mainetekijä paljon, että minkälainen status sulla on missäkin kontekstissa, missä sä liikut. Jos me laitetaan suomalainen, joku hirvittävän karismaattinen poppari ulkomaille, Englantiin, USAhan, niin ei ne siellä ehkä ole sitten niin karismaattisia. Eli konteksti liittyy tähän aina vahvasti, mutta tietenkin myös se oma presence, eli se, miten sä tuot itsesi ulos, kuin varma sä oot itsestäsi. Mun mielestä karismaan liittyy aina itsevarmuus hirveästi. Sä oot jotain mieltä asiasta ja sä oot sitä tosi vahvasti. Aivan. Eli sun mielestä karismaa voi tietyllä lailla niin ostaa myös? No ei ostaa, mutta oppia sillä taas tarkoitin sitä, että itsevarmuuttahan tulee esimerkiksi esiintymiseen, paikalla olemiseen, läsnä olemiseen. Niitä sä pystyt harjoittelemaan. Se on yksi osa sitä. Ja ei sitä kaupassa myydä, luojan kiitos vielä, vaikka kaikenlaisia koulutuksia järjestetään ja ihmiset käyvät niissä etsiäkseen erilaisia kilkkeitä lisää elämäänsä. Osaatko sanoa, miten sitä voi harjoitella? Siis mitkä ne on ne asiat, jotka tekee sen karisman? No jos otetaan tyypilliset niin kuin karismaattiset esimerkit, me ihannoidaan usein näyttelijöitä, laulajia ja sanotaan vaikka valtiomiehiä. He kaikki ovat joutuneet tosi pitkän linjan, eli ihan kokemuksen kautta esiintymään. Meillä on jokaisella intuitio siitä, että mitä me halutaan olla, mitä me halutaan edustaa. Ja tiedettiin me tai ei, me viedään meidän askelia koko ajan siihen suuntaan. Just puhuttiin itse asiassa muiden tuomareiden Merimaa Juhani ja Veitolan Marian kanssa tuossa, että mä en haluaisi edes tietää, mitkä mun maneerit on. Me puhutaan Ressun maneereista, joka valitettavasti tänään putosi, mutta silti hänen maneereistaan, jotka on meille pistänyt silmään, niin ne on osa sitä karismaa, osa sitä käytöstä. Niin, eli karisma on käytöstä. Karisma on presenssiä. Miten sä oot paikalla, miten sä oot läsnä, mitä sä juttelet ihmisille, mitä sä huomioit heidät. Ja se ei tarkoita sitä, että läsnäolon pitää olla esimerkiksi 100%. Jotkut on karismaattisia hyvin arrogantisti, hyvin poissaolevuus on osalle karisman lähde, että he eivät välitä, mitä tilanteessa tapahtuu. Ja se muodostaa sen ristiriidan, mistä sit muodostuu näiden persoonien karisma. Hei, sanoisitko, että kun sä näet tähden, niin sä tunnistat sen? En, mutta jos mä näen hyvän esityksen, niin sen mä tunnistan. Aivan. Kyllä. Joo. Mikä tekee hyvän esityksen? Tämä menee nyt aika syvälliseksi, mutta mua kiinnostaa tämä aihe. Tämä tuntuu menevän nyt kyllä aika, niin kuin Mikko sanoi, diippiä shittiä. Mutta kyllähän se on se osiensa summa. Popkulttuurissa me aina etsitään sitä itsensä ulostuomista mahdollisimman isosti, mutta kuitenkin turvallisesti, että siihen sisältyy semmoinen pieni vaaran momentti, mutta se ei saa olla semmoinen, niin kuin, mitä mä sanoisin, kaasuiskun pelko, vaan sen pitää olla semmoinen turvallinen, että jes, että vitsit, toi on raju juttuna. Ja kyllä se, en mä tiedä, sen tunnistaa, se on erilaisten juttujen summa, se on siinä, miten sä elät, esimerkiksi biisissä, mitä sä laulat sen, miten sä oot siinä mukana. Ja useimmitähän me mielletään sellaisissa kohdissa karismaksi ja semmoisessa hyväksi esiintymiseksi semmoinen tavallaan tahdottomuus sen biisin sisällä ja edessä. Että et joku venkoilee jotenkin ja sä näet, että se on niin kuin vähän autoliikuntaa jo, että se ei itse välttämättä tiedä edes, mitä se tekee. Ja siitä muodostuu usein semmoinen fiilis, että toi on niin täysillä mukana siinä. Että se asia vie ja sitten itse vähän niin kuin vikisee mukana. Joka. Kyllä, juuri näin, että sun mielessä on tavallaan jo kakkonen sen esityksen jälkeen. Että sun tietoinen ajattelu ei ylety siihen asti enää. Ihan mahtavaa. Hei, vielä loppuun, niin mitä musiikki merkitsee sulle?
musiikki. Vähän helppoja kysymyksiä sinulla tänään, Johanna. Voin mä kysyä myös, että teetkö sä paljon punnerruksia? Tai... En mä punnerruksia. Miten sä syöt? Tai... Joo, kyllä, voidaan me jutella niistä. Ei jutella nyt. Saat valita. Jutellaan sitten musiikista. Kyllä se, siis tietenkin se merkitsee valtavasti, kun on elänyt, digannut musiikkia koko elämänsä. Mm. Mähän en ole niin kuin muusikko, mä oon pop-ilmiömies. Mm. Aika puhtaasti. Mun soittotaitoni on hyvin keskinkertainen, paitsi silloin, kun se on todella huono. Joka on melkein aina. Niin... Mä kulutan musiikkia. Mä yritän kuulla aina siitä sen ilmiön ja se kiinnostaa mua valtavasti. Mikä ilmiö, minkälainen ihminen, mitä se ilmaisee, mitä se kertoo, mitä se haluaa kertoa mulle tällä tarinallaan, jonka se levittää. Ja sitten tietenkin, jos sä kuulet tarinoita, jotka ei ole niin kauhean mietittyjä tai ratkaisuja, jotka ei ole ehkä silleen niin kuin kovin kiintoisia, vaan ne on tehty joku muu motiivi kuin se suurin anti ihmisten kohtaamiseen mielessä, niin sit se menee mulle usein hutiin. Tosi kiinnostavaa. Tästä voitaisiin jatkaa vielä pidempäänkin, mutta nyt mä päästään sut suoraan lähetys takana ja sä oot varmaan yes. Kiitoksia. Ansaitset sun breikin. Kiitos paljon. Hyvää jatkoa. Kiitos.